Huomenta. Tänään me valmistamme englantilaisen aamupalan käyttäen apuna grilliä. Samalla muistelen, kun pääsin käymään lihasian kasvattamossa. Ei muuta kuin lähdetään ruoan valmistukseen pariin. Englantilaiseen aamupalaan tarvitsemme munia, vaaleita leipää, hyvää makkaraa, tietenkin pekonia, jotta saadaan lopputulos näyttämään tältä. Tämä kaikki tehdään siis grillissä. Alkuun laita pekonin siivut folioon, jonka jälkeen kääri pari herkullista nakkia kautta makkaraa pekonin sisään. Tämän jälkeen laita nakit keskeiselle paikalle folioon. Ja riko sekaan 1 kananmuna. Noin. Kananmuna paistuu ihan mukavasti foliossa. Kananmunan päälle kannattaa laittaa paahtoleipä, jotta se pitää munaa valumasta. Ja koska ne kuitenkin yhdessä syödään, sille ei ole niin väliä. Sen jälkeen tee foliosta kiva nyytti. Ja nyt voimmekin lähteä sitten muistelemaan, millaista oli lihasia kasvattamossa. Kasvattamossa, kun juttelin kasvattajan kanssa, niin minulle selvisi, että kasvattajalle on erittäin tärkeää omata hyvä sikasilmä. Sikasilmä tarkoittaa sitä, että kun hän kävelee sikojen keskellä, hän näkee jo sivusilmällä, jos jossakin on eläin, joka tarvitsee apua tai muuta vastaavaa. Tai jos joku on pielessä, hän huomaa sen heti. Sikasilmä on kuulemma myös erittäin käytännöllinen esimerkiksi naisten tansseissa. Kun sikafarmari astuu sisälle, hän on tietysti saappaat jalassa, hän on pukeutunut suojahaalariin ja hän kävelee leidien keskellä ja heti sivusilmällä näkee, jos joku tarvii rokotuksen tai muuten apua. Ja näin hän pystyy poimimaan aina parhaat päältä itselle. Nyt kuitenkin palataan itse ruokaan, joka tarkoittaa siis sitä, että kurkistetaan, minkä näköinen annos tästä possusta ollaan saatu aikaiseksi. Tässä on siis kananmunaa, pekonia ja nakkia sekä vaaleita leipää. Tämä on englantilainen aamupala ilman papuja. Eli tässä on tosiaan laitettuna se nyytti, mikä oli, niin ton leivän kanssa lautaselle, sinappiketsuppi päälle. Lisäksi paistoin sitten sivussa myös pari nakkeja ja pekonia. Sitten saa vähän tuhdimman, koska foliohan käytetään vain sen takia, että kananmuna saadaan paistettua. Nyt kun on haluttavat mausteet siinä päällä, ja muuta kuin kansi päälle ja ehkä lopuksi joku vihreä siihen sitten vielä koristeeksi, niin saa hyvän mielen. Tältä se näyttää, jos haluaa tehdä kotona grillillä englantilaisen aamupalan, niin tässä on vaihtoehto. Myös kananmunan voi siis grillata. Ei muuta kuin morjesta ja palataan.